No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on Suolu tällä tänään. Nyt tällä kertaa jatketaan demo kautta trialitestailuja. Nyt on rage. Demo jatkuu ja kolmasosa. Ja viime kerralla vihdoinkin saatiin vähän tutustuttua tähän. Tämä on aika mielenkiintoinen tai jännä. Että en ole näin pitkälle aikaisemmin pelannut tätä sitten, kun testasin sitä ihan vähäsen. Kun mä en ymmärtänyt sitä mitään. Mutta nyt kun vähän miettii aina, niin kyllä pääsee eteenpäin. Mitä? Kun vähän niin, joo. Tässä äsken tuli vähän vihollisia ihan pikkusen. Meillä ei muuten tässä enää ammo hirveästi. Tässä on. Näitä ruumiita tästä otetaan. Niin mikä tuolla on? Mitä kai tässä peli trollaa? Välillä äänet on hirveän isolla ja välillä pienellä. Tästä mun mikki. Jes. Hoituuko ne kaikki siinä? Niin ollaan täällä viemärässä, jotta on seikkailu kyllä. Ihanaa, ui. Ei oo ihanaa. Nää on ihan random jätkiä nää. Nää on rageettaa suoraan sanosta. He. Miettii tän rageen tarinaa, niin mikäköhän tää tarina on. Hui. Nuo pitäis kerätä vähän tavaraa saa. Hui. Tätä ei voi ladata enää. Oho! Ui, mitä tässä on heitetty? Ainoastaan ei saa rahaa. Tää on melkein kuin Dishonored, suoraan sanottuna, mutta tää on vähän tämmönen... paljon oudompi. Hui. Niin tuhoutuksia. Mitä? Paljonko niitä tulee? Lataa. Hui. Nyt on pakko ottaa tämä. Jaa, pääseehän tänne. Hui. Täällä tulee vaan liikaa porukkaa. Hui. Paljon näitä tulee. Nyt mä tajusin tämän pelin idea, Rage. Pelin nimeekin kertoo kaikki, Rage. Ragetusta koko ajan. En tiedä kyllä hankkisinko. Niin oudolta vaikuttaa. Mä tästä kyllä panokset ihan loppu. No niin. Meillä on näitäkin enää yksi. Näitä neljä varmaan. Aha. Näetkö? Mihin se yksi lensi tänne? Tuolla. Tuodu. Kiitos. Tuosta. Jee, me saatiin ammua vähän jonnekin. Saatiinko me tänne? Tässä on paljon. Aivan liikaa tulee. Niin hoiduksää.
Ui. Vihdoinkin. Kauankohan tää kestää vielä tää demo? Aivan liian pitkä mun mielestä. Hehe. Hui. Ei tuu sieltä. Liian paljon iskuja vaatii nää. Tehottomat aseet. Liiankin tehottomat. Ihanaa. Ei. Ei ku tämä. Yks vaan. Haulikko vois käyttää. Mä just tajusin, että tää on haulikko. Hehe. Yhdestä. Maukas. Tänne sitä ammuu. What? Mikä? Mikä tuo oli? Joku ihme boostiauto. Kiva, mutta on noista loppunut ammukset. Mitä? Hui. Ei enää. Mikä täällä nyt aukeaa? Mulla ei enää missään ammua. Aa, se on mukava, kun ei missään ammoinen. Joutuu vaan tälleen tehdä. Mitä? Noin riittäisikö se? What? Ne ei oo pakko tuhoutua, mutta saa jos haluaa. Jee, me saadaan ammua tähän. Jostain kumman syystä. Vieläkö tää jatkuu? No niinpä tietenkin. Mitä tulitusta tällä nyt on? Kuka se on? Ihanaa nähdä muitakin täällä. Terve. No ai, täällä oli apureita. Se on mukavaa. Joo, aivan pian. Miten tää avataan?
Ihanaa, meillä on apuvoimia. Joo, jatketaan seuraavan kerran tästä tulittamista sitten, että raketusta vaan, että moi.